Moi kaikki! Mihin tuli sitten meidän 1.5 kuvaamassa video MSP:stä. Joo. TV tuossa takana soi nälkää välittäkee siitä, että kuuluu ääntä. Joo. Eli siis mä en oo vieläkään päässyt. Kattokaa kun vähän siinä on enää. Sain tänään 2 erkaa. Ja kaikkea muuta kivaa. Mä aamulla yritin kuvata, ei onnistunut. No. Ja voitais mennä vaikka klubiin. En mä tiedä. Vaimo. Juu, siis täällä. Kuka toi on? Joku Erkki. Lindaa löytyy karamellia. Twilighttia. Tummasuusilla. Twilightilla. Ja Erikillä. Omat suut. Oikeesti. Mä kuuntelen Kutosta. Eli jos haluatte kuunnella, niin sen löytää, jos joku ei tiedä, niin tuolta 11 kanavalta Kutosen. Joo. Sieltä Jukka poika lauluu. Jos. Niin. Joku My Little Pony tausta. Täällä. MSP:ssä. Miksi ne nyt päätään? No niin. Kaikki on ok. Mutta toikin on mulle iso. Siis lähennettynä mua on korvat, hiukset, naametska, jonka löysin viime jaksossa, tatuointeja. Ja hame, häntä, kengät, tommonen koriste, hiukset. Oh. Sillä on siivet. Mennään Marian viereen. Ja sitä kauan olen läppärillä pelaamassa. Huomenna en tiedä tuleeko tätä Minni Hiitelä opettaa. Toivon kautta Kivenikarvan. Mutta en tiedä. Tuleeko vai eikö? Yli. Ruma. Joo. Rupee tulee porukkaa. Joo, menen pois. Joo. Mä käyn pistää tätä TV:t hiljaisemmalle. Pistän tän siksi, ei tarvitse näppäistä näin. This is surely the best way to sort out my rotting guts. So, of course, I tried.
apua ottaisin. Niin, nyt hain kapulan ja voin netistää. Noin. Että. Nyt kerron miksei tuu huomenna lumihöpöttää, koska mä kuvaan videosta. Ja mä katsoin tuliks ketään. Odottaa. Ei tullut. Katsoin siis ikkunasta. Voi tästä oikein näe, kun mä istun tässä koulupöydän tai pöydän. Niin tässä. Mä en halua, että tästä tuli ihan hirveän pitkä. Joten tää oli vaan tämmönen höpösvideo. Että ei tää ois pelkästään semmonen. Niin näytetään tässä vähän tyyppiin. Light cool. Ois vaikka tänään. Tää. Light cool. Kristi Laura. Lavede Pusu. Miksi minä olen näin alhainen?